Tarvemallihan on se sote-rahoituksen osa, jossa me arvioidaan palvelutarvetta alueittain, ja se määrittää sitten osan tai suurimman osan näiden alueiden rahoituksesta. Ja tämä tarvemalli toimii niin, että siinä käytetään demografisia ja sosioekonomisia tekijöitä sekä sairastavuutta näillä alueilla, joiden perusteella arvioidaan sitten kuinka paljon sote-palveluiden käyttöä kullakin alueella on, ja tästä johdetaan sitten tarvekertoimet näille alueille. Ja se demografinen versio tästä mallista olisi semmoinen, jossa ei käytetä ollenkaan sairastavuutta tähän sote-palveluiden tarpeen arviointiin. Siinä käytetään esimerkiksi ikä- ja sukupuolirakennetta sekä sosioekonomisia tekijöitä, niin kuin vaikka työllisyyttä ja tuloja ja koulutustaustaa ja tämmöisiä. No, tätä nykyistä tarvemallia on kritisoitu siitä, että tässä on aika huonot kannustimet diagnoosien kirjaamiselle alueelle. Eli alueiden kannattaa kirjata mahdollisimman paljon diagnooseja. Ja tämä ongelma tietysti helpottuisi tämän demografisen mallin myötä. Sekä myöskin tätä nykymallia on kritisoitu siitä, että se tuottaa aika paljon vaihtelua vuosien välille näihin tarvekertoimiin, ja sekin todennäköisesti sitten lieventyisi, koska ikä- ja sukupuolirakenne eivät muutu ihan kauheasti vuodesta toiseen. No, huono puoli olisi ehdottomasti se, että näistä palvelutarpeen arvioista tulisi sitten vähän huonompia. Että alueilla on jonkin verran sellaista eroa sairastavuudessa, mikä ei selity sitten tällä ikä- ja sukupuolirakenteella. Että esimerkiksi diabetes vaihtelee alueittain jonkin verran. Ja nyt sitten tässä demografisessa mallissa ei kompensoitaisi tämmöisiä eroja, mitkä ei kumpua sieltä ikä- ja sukupuolirakenteesta.